Terveellistä iltapäivää, rakkaat katsojat, ja tervetuloa jälleen kerran urheilumaailman pariin. Seurannanne tänäänkin Helbert Kuha. Tässä ohjelmassa tutustumme muun muassa joogaan ja salibändiin, mutta aivan ensiksi tutustumme uuteen suomalaiseen lajiin, josta meille kertoo enemmän itse lajin kehittäjä Turpo Mähönen. Tervetuloa. Turpo Mähönen, kertoisitko hieman tästä uudesta lajista? Joo, eihän siinä mitään. Niin, tää on nyt kehitetty niinku suomalaisille, kun suomalaiset tykkää heittää ja huutaa. Kuitenkaan sitten ei sit ikinä tullut mitään niinku olympiakisoissa, niinku, ei nyt kukaan oikein siitä niinku keihäätä missään muussa. Sitten kun mä ajattelin, että no mähän keksin hyvä idea, että yhdistää suomalaisen niinku mikä tää on kansallisvihanneksen, niinku tällaisen makkaran. Ja sit niinku heittämisen ja huutamisen, niin kai sit nyt jotain pakko tulla, hei. Eli siis makkaran heitto. Siis aivan, no täydellisesti niin. Sulla näyttää olevan tässä makkarapakkauksessa tällaisia toisenlaisiakin. Onks nää niinku jotkut kevyempiä vai onks nää jotenkin muotoiltu eri tavalla vai mikä? Ei kun se on kabanossi. Näytätkö vähän nyt katsojille ja minulle, että miten tää laji toimii? Näin. Ja sinnehän se lennähti. Kerros Turpo vähän, että mistä tää laji sai niinku alkuunsa, mistä se idea lähti? No se lähti siitä, kun me oltiin lauantaina kavereiden kanssa saunaillassa ja sit joku oli ostanut vahingossa ruottalaisia makkaroita. No eihän siitä sitten mitään tullut, että eihän niillä mitään tehnyt. Me päätettiin, että me viskotaan ne ojaa. No siinä me sitten niitä viskottiin ja sitten me todettiin, että hei, tässä on niinku jotain idistäkin. Niin, se siitä lähti. Turpo, kerros nyt, että harjoitetaanko tätä lajia vielä missään vai ootteko niinku satsaamassa tähän jotenkin, niinku, että tästä tulisi ihan niinku virallinen laji? No me ollaan taluttu tuolla sellainen Junnu Prinssinokki-liiga, eli siellä tosiaan pelataan niinku prinssinokeilla, että silleen. Se on nyt niinku aloitteella aina lauantaisin saunailun jälkeen. Että siitä sitten heistä nuorista urheilijoista tulee sitten Suomen maailman mestareita. No niin kuin minusta, että sellaisia niinku seuraajia tässä ollaan. Että mä oon niinku tää kehittää niinku puhuu. Selvä. No kuule Turpo, mitäs jos me pojat otettaisiin tässä nyt semmonen pieni kilpailu, että kumpi saa pidemmälle? Mä luulen kyllä, että mä voitan. No jos sä kerta haluat. Jos sä kerta haluut makkaraa niinku perseesees, niin aloitetaan vaan.